Oulun yrittäjä Henkka lanseerasi tämmöisen sloganin, että ei toivomalla, vaan tekemällä. Ja tätä me yritetään niin kuin viljellä, että johtajina meidän pitää olla reipas, inspiroida joukkoja, olla sillä tavalla läsnä luomassa sitä henkeä ihmisille, sitä turvan tunnetta. Oikotie-asunnot sai tänään kiinteistömaailman uuden toimitusjohtajan Mika Laurikaisen vieraaksi. Tervetuloa, Mika. Kiitos, Jyrki. Millaiset on uudet suuntaviivat herra toimitusjohtajalla, kun lähdetään tuonne tapaamaan välittäjiä ja kertoa, että mitä kiinteistömaailmassa tapahtuu? No joo, tietysti kaikki, jotka mut tuntee kohta 4 vuotta kiinteistömaailmassa, niin ainakaan herrottelu ei kuulu tähän näin, että mä oon hyvin maanläheinen kaveri. Sellaisia periaatteita muurattiin jo tämän franchising-ketjun perustamisesta lähtien, että yrittäjän täytyy menestyä taloudellisesti ensin. Ja se ohjaa meidän toimintaa siellä kentällä ja ohjaa mun toimintaa hyvin tarkasti. Mitä sä kokisit tämmöisessä tosi haastavassa tilanteessa, niin mikä olisi se yksi asia, mitä teidän pitäisi taklata, että se vauhti kiihtyisi entisestään? Kiinteistön välittäjähän tarjoaa asiantuntijuutta asiakkaalle ja meidän välittäjiltä kysytään tällä hetkellä, milloin korot laskee, milloin sähkön hinta tasaantuu, milloin sota loppuu Ukrainassa. Siis mahdottomia kysymyksiä. Ja meidän täytyy uskaltaa sanoa lauseita esimerkiksi, että no arvioidaan tällä hetkellä, että korko ehkä laskee ensi keväänä, jos ei lisää tule koronnostoja vaikka EKP:ltä. Että tämän hetken korkoon on leivottu sisälle tämä viime viikolla tapahtunut nosto, mutta me ei tiedetä tulevasta. Mutta että semmoinen vähän laiska, en tiedä, en osaa sanoa, niin se meidän pitäisi opettaa pois meidän porukasta ja rohkeasti rohkaista heitä ole asiantuntija. Juuri näin. Se vaatii valtavasti töitä koko ajan. Motivoit omia joukkoja ja kuljetat viestiä eteenpäin, mutta jos puhutaan, että tästä kun mennään lujasti eteenpäin, niin minkälainen on sun mielestä moderni välittäjä? Ai että, melkein pitäisi niin kuin ChatGPT:ltä kysyä. Sieltä tulisi varmaan nopeampi vastaus kuin multa. Mutta mä väitän, että tämä tämmöinen niin kuin dataa hyväksikäyttävä asiantuntija, joka osaa kaivata tietoa lisää, joka osaa käyttää työvälineitä. Meillähän on valtavan hyvät hinnoittelutyövälineet. KVKL:n tuottama HSP-data tuottaa kaikille jäsenilleen faktisesti ajanmukaista tietoa, jonka perusteella me voidaan auttaa asiakasta ymmärtämään, mikä sen myytävän kodin oikea markkinahinta voisi olla. Niin, että me taklataan ne semmoiset harhaluulot siitä korkeasta hinnasta. Kyllähän kuluttaja tuossa kovin yksin saattaa olla, kun asunto on ostamassa ja myymässä, niin se olkapää on hyvä löytää sieltä kiinteistömaailman välittäjästä, kenellä on tietotaitoa, on työkalu taustalla, millä pystyy ohjaamaan ja viemään eteenpäin. Kuitenkin markkina menee ylösalas ja muuttuu ja paljon on negatiivista ollut uutisoinnissa, niin kyllä tässä Oikotiekin ajattelee ja varmasti kiinteistömaailmakin näkee, että meillä tulee hyvät ajat vielä kuitenkin. Joo, meillä on yrittäjä Maire Sainio, hän on ollut yli 30 vuotta meillä yrittäjänä ja me kysyttiin joskus synkkänä hetkenä, että Maire, auta meitä, miten me selvitään tästä ajasta, niin hän sanoi, että hänellä on työelämässä ollut pilviä ja aurinkoa. Nyt on pilvinen kausi. Että kyllä se aurinko sieltä tulee. Se voi sataa hetkiä, se on myrskyä niin kuin tänään Helsingissä, mutta reipas pitää olla. Pitää katsoa eteenpäin ja ymmärtää, että meidän tehtävä asiantuntijoina, johtajina ja liikkeenvetäjinä täytyy auttaa ihmisiä tämän vaikean ajan yli vastaamalla just heidän huoliinsa. Ja tämä on ehkä mun mielestä loistava esimerkki myös siitä, kun kerrot kyseisestä yrittäjästä ja siitä kokemuksesta. Hän on varmasti nähnyt 90-luvun lamaa ja 2008 finanssikriisit näin. Niin myös sitä kokemuksen merkitystä siellä kiinteistömaailman välittäjissä, kun löytyy niille nuoremmille myös uskoa, ketä tulee alalle ja lähtee tekemään, että tässä on hyviä asioita, niin toihan on se vahvuus myös kiinteistömaailmassa, kun sisästi jaetaan varmasti nimenomaan paljon tietoa. Nimenomaan, joo. Meillähän on tämmöinen ihan sisäänrakennettu DNA-asia, on tämmöinen yhteismyynti. Me ollaan just katsottu, että kesän aikana yli 50% meidän tehdyistä kaupoista niin palkkiota jakaa enemmän kuin yksi henkilö. Tämä vaatii määrätynlaista porukkaa, joka antaa ensin ja saa sitten. Ja tätä me koko ajan, tätä kulttuuria, me yritetään auttaa luomaan siellä meillä, että ymmärretään, että se minä-minä-ajattelu ei meidän ketjussa onnistu. Meidän ketjussa ei tule viihtymään. Ja väitän kyllä, että alallekin on huonoa,
mitä itsekkäämpiä välittäjät on. Pakko kertoa yksi esimerkki, että meidän yrittäjä soitti. Hänellä oli asiakas, vanhempi rouvahenkilö, joka sanoi, että te olette kauhean kiva te kiinteistömaailma, mutta valitettavasti teidän kilpailijalla on koti, jonka hän haluaa ostaa. Mm. Ja meidän yrittäjä sanoi, että no totta kai mä autan. Ja hän sitten auttoi ja vei sitä rouvaa sinne näyttöihin. Niin se rouva osti sitten sen kodin sieltä kilpailijalta. Et ikinä arvo, mutta siis kilpailijan toimitusjohtaja soitti tälle meidän yrittäjälle ja sanoi, että me lähetetään sulle palkkia. Tämä aika luo tällaista niin kuin alan sisäistä, että vaikka me ollaan kilpailijoita, niin me ymmärretään, että meidän pitää tehdä yhdessä. Mikä merkitys on markkinoinnilla tämmöisessä aikaa? Ihan valtava merkitys. Niin kuin teidän kanssa me ollaan paljon käytetty aikaa siihen, että meillä on ammattimaiset kuvat ja ammattimaiset ilmoitukset, meillä on hyvät kuvaustekstit, tämä kohdemarkkinoinnin laadukkuus. Ollaan puhuttu tuolla KVKL:ssä rakkaiden kilpailijoiden kanssa, että jos minun kuvat ovat hyviä, niin se auttaa koko alaa. Jos kilpailijakaverin kuvat on hyviä ja esittelytekstit hyviä, niin se auttaa koko alaa. Et ollaan niin kuin ammattilainen ja se asiantuntijuus päästetään esille, niin silloin meillä on kaikilla vähän niin kuin turvallisempi olla. Yleensä maailmassa se vähän menee niin, että hyville ihmisille tapahtuu hyviä asioita. Että kun sä autat toista tietyssä ajanhetkessä, niin jos ei se siinä hetkessä tule takaisin, jossain vaiheessa se tulee. Kyllä, juuri näin. Ja mekin ollaan ajateltu, että me ollaan ketju, jossa sä annat ensin ja sitten saat. Ja se on meille kaikille tärkeää. Mika Oikotie toivottaa sulle onnea ja menestystä. Kiitos. Uudessa toimitusjohtajan roolissa. Ja me tiedämme, että siellä on latu auki kiinteistömaailmalla, niin ei muuta kuin kovaa eteenpäin. Kiitos kovasti, että sun arvokasta ajasta. Kiitos paljon tästä mahdollisuudesta tulla käymään.